Moottoriurheilua ja varsinkin tässä videossa esillä oleva Formula 1-sarjaa ei monien ihmisten silmissä pidetä lainkaan oikeana urheiluna, mutta minä, Althi, kuulun niihin, joille moottoriurheilu on urheilua siinä missä vaikkapa jalkapallo, joka puolestaan on minusta numero yksi kaikkien urheilulajien joukossa. Formula 1-sarja, jota siis käsittelen tässä videossa, on ollut eräs maailman seuratuimmista kautta suosituimmista moottoriurheilun sarjoista jo useiden vuosikymmenten ajan, ja varsinkin täällä Suomessa Formula 1-sarjan vauhdikkaat käänteet kiinnostavat hyvinkin laajoja kansanjoukkoja, kun otetaan huomioon Suomen melko alhainen väkiluku, ja myös Formula 1 historiassa on Suomi menestynein valtio 4 kappaleita maailmanmestaruuksia suhteessa väkilukuun, joka Suomella on tällä hetkellä vain 5,5 miljoonaa. Vaikka Formula 1-sarjan historiasta voisi löytää moniakin sellaisia aiheita, joita käsitellä vaihtoehtoisen historian hengessä, niin tässä videossa käsittelen perin kummallisia käänteitä sisältynyttä osa kilpailua englanniksi Grand Prixtä Formula 1-historiassa vuoden 2005 kesäkuun puolivälistä, joka ajettiin Yhdysvaltain Indianapolisen Motor Speedway-radalla Indianan osavaltiossa. Jokainen tuon osakilpailun omin silmin nähnyt, taikka ainakin siitä lukenut, tietää suurimman syyn sille, miksi tuo USA Grand Prix vuodelta 2005 on jättänyt niin erikoisen jäljen Formula 1-sarjan historiaan, sillä ainoastaan 6 kappaletta autoja, Ferrari, Jordan ja Minardi-tallien molemmat 2 autoa, jotka vieläpä ajoivat Bridgestone-merkkisellä renkaalla, starttaisivat tuohon harmaan pilvisessä säässä ajettuun kauden 2005-2009 osakilpailuun. Ja kaikki Michelin-merkkisellä renkaalla ajaneet F1-tallit, joita oli kaikkiaan 7 kappaletta, lopettivat ajamisen lämmittelykierroksen jälkeen. Mitkä tapahtumat johtivat tuohon todella omituiseen 14 F1-auton ajamiseen radan varikkoalueelle, ja lopulta vain 6 auton ajamaan osakilpailuun. 2 päivää ennen tuota todella omituiseksi kiintynyttä osakilpailua tapahtui perjantai-päivänä 17. kesäkuuta 2005 2 kappaletta ulosajoja vapaiden harjoitusten aikana Indianapolisen radalla, kun Toyota-tallin brasilialainen testikuljettaja Ricardo Sonta ja Toyotan saksalainen ja lisäksi vakituisesti ajanut kuljettaja nimeltään Ralf Schumacher keskeyttivät todella rajun näköisesti heidän autojensa alla olevien Michelin renkaiden ajottua kesken ajamisen. Välittömästi noiden keskeytysten jälkeen alkoivat Toyotan, Williamsin ja muiden Michelin renkaalla ajaneiden F1-tallien toimihenkilöt vaatia, että Michelin renkaat täytyy saada turvallisiksi sunnuntain osakilpailun mennessä tai muuten yksikään Michelin renkaalla ajava talli, joita oli siis tuolloin 7 kappaletta Formula 1-sarjassa, ei ajaisi ollenkaan sunnuntaina osakilpailun voitosta. Tuota kaikkia pahensi tuolloin vuonna 2005 voimassa ollut renkaiden vaihtokielto F1-sarjassa, joten mistään pikkujutusta ei ollut kyse. Kun sitten koitti sunnuntai-päivä ja kun Michelin renkailla ajaneet tallit eivät saaneet varmistusta kansainväliseltä autoliitto FIAlta, että heidän oli turvallista ajaa kilpailu loppuun asti, niin välittömästi lämmittelykierroksi jälkeen kaikki 7 Michelin renkailla ajanut F1-tallia ja 14 F1-kuljettajaa ajoivat Motor Speedway-radan varikkoalueelle ja hetken päästä ainoastaan 3 F1-tallia, jotka kaikki siis ajoivat Bridgestonen renkailla ja 6 kappaletta F1-kuljettajia starttasivat vuoden 2005 USA:n F1-osakilpailuun perin omituiseen sellaiseen. Koko tuon kilpailun ajan Motor Speedway-radan yleisö oli hyvinkin pettynyt ja osoitti mieltään hyvin kielteisessä mielessä kielteisen henkisiä plakaatteja esillä pitäen ja tuntien syviä pettymyksen tunteita, koska ei suuren vaivan ja paljon Formula 1-sarjan mittelöistä näkemisestä maksanut yleisö todellakaan ollut toivonut noin kummalliset mittasuhteet saanutta osakilpailua. Kun sitten osakilpailu päättyi Ferrarien kaksoisvoittoon ja muutenkin kauden ensimmäiseen voittoon, ykkösenä Saksan ikioma F1-tähti Michael Schumacher ja kakkosena Brasilian vastaavassa asemassa ollut Rubens Barrichello ja lisäksi Jordanilla ajaneen Portugalin Thiago Monteiron 3. sijaan,
niin eipä tuota palkintokorokkeelle pääsyä paljon Ferrarin porukassa juhlittu, vaikka kauden ensimmäinen voitto saatiinkin, mutta Jordanin puolella hieman jopa juhlittiin, eihän Jordanin F1-tallissa oltu usein koettu kuljettajien päässeen osakilpailun sijoille 3 ja 4, ja myös Minardin tuon Formula 1-sarjan ainaisen epäonnistujan porukoissa oltiin hyvinkin tyytyväisiä tallin saamiin sijoituksiin 5 ja 6, vaikkakin tapa, jolla tuo menestys saatiin, ei se ihan odotetuin ollut. Mutta mitä jos tuo kyseinen osakilpailu olisi ollut tapahtumana vieläkin oudompi kuin mitä se oikeasti oli? Mitä oikein ajan takaa? Tarkoitan vain, että on hyvinkin kiehtovaa pohtia vaihtoehtoisen historian hengessä hyvinkin mahdollisia vaihtoehtoisia käänteitä, joita tuossa jo muutenkin omituisessa F-Formula 1-sarjan osakilpailussa olisi aivan hyvin voinut olla. Pohdin tätä videota suunnitellessani jotain sellaista erikoista käännettä, joka voisi olla mielenkiintoinen lisä tälle YouTube-videolle, ja lopulta keksin yhden. Molempien Ferrarien keskeytys osakilpailun aikana, jolloin maaliin olisikin päässyt 6 auton sijaan vain 4 autoa, eli 2 Jordan ja 2 Minardi-autoa. Toisin sanoen siis Michael Schumacher ja Rubens Barrichello eivät olisikaan saavuttaneet kaksoisvoittoa Indianapoliksen F1-radalla kesällä 2005, ja sekös olisi Ferrari-vaneja harmittanut kautta maailman. Ennen kuin jatkan eteenpäin tätä jokseenkin erikoista vaihtoehtoisen Formula 1-historian aikajanaa, niin haluan kertoa, että omaan siinä mielessä mielenkiintoisen historian Minardin F1-tallin, tai pikemmin F1-auton kanssa, sillä elokuun alussa vuonna 2003 olin lomamatkalla vanhempieni kanssa Italiassa Riccione-nimisessä kaupungissa Adrianmeren rannoilla, ja eräänä iltana tuo kaupunki oli saanut vieraakseen Minardin ihka oikean F1-auton, jonka kanssa saattoi päästä valokuvaan, ja tässä näette minut 9-vuotiaana pikkujäbänä Minardin F1-auton sisällä, ja vieläpä itsestäni katsoen oikeanpuoleinen peukolo pystyssä. Aika siisti valokuva, täytyy myöntää. Jokainen, joka on nähnyt tuon kyseisen osakilpailun, saattaa muistaa, että aivan oikeasti ja hyvinkin lähellä oli käydä niin, että molemmat Ferrarit olisivat keskeyttäneet ja jopa yhtä aikaa siellä osakilpailun kierroksella numero 51 tapahtui niin, että Michael Schumacher oli palaamassa radalle käyttöön varikkoalueella pysähdyksellä ja samoihin aikoihin Rubens Barrichello oli ajamassa Motor Speedway-radan ensimmäiseen mutkaan lähtöalueen jälkeen, ja kun nuo kaksi Ferrarin riveissä paljon menestystä saanutta kuljettajaa ajoivat toistensa lähelle ensimmäisessä mutkassa, niin Barrichello käytännössä pakotettiin Schumacherin toimesta ajamaan radan hiekkaiselle puolelle, jonne useimmiten ajetaan keskeytyksen hetkellä. Monet Formula 1-sarjaa paljon seuranneet, minä, Alti mukaan lukien, ovat sitä mieltä, että ellei Barrichello olisi ajanut hiekalle tuossa tilanteessa, niin tuolloin molemmat Ferrarit olisivat törmänneet toisiinsa ja tällöin molempien Ferrarien ajelu olisi päättynyt siihen tuossa osakilpailussa. Tältä YouTube-sivustolta, jolla nyt olette, löytyy kuvamateriaalia, jota jokainen tästä asiasta kiinnostunut voi katsella omin silmin, kunhan näkee vain vähän vaivaa. Mutta jos siis tuo kyseinen tapahtuma olisikin johtanut molempien Ferrarien keskeytykseen, niin miten sitten tuon jo ennestään omituisen osakilpailun käänteet ja kaiken tuon jälkeiset tapahtumat olisivat edenneet vaihtoehtoisen historian hengessä? Ja mitkä olisivat olleet ennen kaikkea erittäin monien Ferrari-fanien reaktiot kaikkialla maailmassa, jos kumpikaan Ferrarin kuljettajista, jotka molemmat olivat erittäin hyvin menestyneitä sellaisia, eivät olisikaan ajaneet maalin asti tuossa jo muutenkin omituisessa osakilpailussa? Lähdetään ensiksi siitä, että jos molemmat Ferrarit olisivat keskeyttäneet kierroksella 51 radan ensimmäisessä mutkassa, niin tällöin maksimissaan vain 4 autoa olisi ajanut maaliin Indianapolisin Motor Speedway-radalla päivänä 19. kesäkuuta 2005, 2 Jordania ja 2 Minardia, ja tuona päivänä palkintokorokkeelle olisivat nousseet mitä todennäköisemmin tämä harvoin F1-menestyksestä nauttiman päässyt kolmikko. F1-historian ensimmäinen portugalilainen osakilpailun voittaja ja Jordanin ja samalla myös Portugalin ultapojaksi noussut Diego Monteiro, yhdessä päivässä koko Intian tunnetuimmaksi moottoriurheilun taitajaksi noussut ja kakkoseksi Jordanilla ajanut Narain Kartikeyan
ja kolmannen sijaan olisi ottanut ja kotimaansa Alankomaiden suurimman F1-saavutuksen hartioiden ottanut Christian Albers. Ainut palkinto korokkeen ulkopuolelle tuossa erittäin omituisessa osakilpailussa jäänyt olisi ollut Minardin itävaltalainen Patrick Wieschacher nimellä tunnettu kuljettaja, mutta eipä häntä pahemmin olisi neljäs sija harmittanut, kun tuolla kaudella 2005 ei hän eikä Minardi-talli muutenkaan ollut kovinkaan hyvin menestynyt ennen USA Grand Prixin alkua. On joksinkin helppoa kuvitella, että Jordanin ja Minardin F1-tallien toimihenkilöiden keskuudessa oltaisiin juhlittu tuota todella hyvin mennyttä viikonloppua melkoisella antaumuksella, koska tuon viikonlopun jälkeen Jordan talli olisi saanut yhteensä 18 pistettä ja Minardi puolestaan 11 pistettä, joiden kautta noiden kahden heikosti menestyneen tallin pistetili tallien välisessä MM-taulukossa olisi parantunut melkoisin paljon. Mutta kun otetaan käsittelyyn Ferrari-tallin ja Ferrarin erittäin lukuisten fanien reaktiot tuon täysin pieleen menneen osakilpailun jälkeen, niin uskon monien Ferrari-tallin toimihenkilöiden ja myös fanien tietenkin lyöneen päätään seinään tai ainakin olleen perin raivona siitä, että minkä ihmeen takia Mihailin ja Rubensin piti töpeksiä niin pahasti, kun matkaa maalin oli jäljellä vain 22 kierrosta ja kilpailun kaksoisvoitto näytti erittäin varmalta. Lisäksi on helppoa kuvitella kansainvälisten tiedotusvälineiden vaatiiden hyvinkin kärkkäästi Ferrarille erityisen paljon menestystä hallinneilta tähdiltä Schumacher ja Barrichello vastausta kysymykseen, että mitä kummaa oikein tapahtui kierroksella 51. USA:n vuoden 2005 Grand Prix olisi siis ollut Ferrarille yhtä harmaan pilvinen kuin millainen oli ollut ajamisen sää tuona perin heikosti menneenä päivänä. Jos vielä kuvitellaan, että tuolla kaudella 2005 Ferrari ei olisi voittanut ainuttakaan osakilpailua, sillä oikeasti toteutuneesta historiasta voimme huomata, että tuo perin kummallinen USA Grand Prix oli Ferrarin ainoa voittama osakilpailu tuolla kyseisellä kaudella. Ja jos kerran Ferrarilta olisi mennyt voitto sivusuun tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa, niin voin hyvin kuvitella, että lokakuun 16. päivänä päättyneen ja samalla kauden 2005 viimeisen osakilpailun Kiinan Grand Prixin jälkeen Ferrarin F1-puolen toimijoiden joukoissa oltaisiin oltu enemmän kuin pettyneitä, kun tuolta kaudelta ei oltaisi ainuttakaan voittoa saavutettu ja fanien puolella oltaisiin tietenkin koettu aivan samoin. Ja mitä tulee puolestaan Jordanin ja Minardin F1-tallien vaihtoehtoisen historian etenemiseen tässä kyseisessä aikajanassa, niin itse en usko noiden pienehköjen Formula 1-sarjassa ajaneen tallien pärjäneen oikeasti toteutunutta historiaa paremmin kauden 2005 myöhemmissä kilpailuissa, mutta se on selvää, että tuolla omalla erikoisella tavallaan menestyksellistä USA:n osakilpailua oltaisiin muisteltu hyvinkin pitkään Jordanin ja Minardin F1-puolen toimijoiden ja fanien keskuudessa. Tein tämän videon siksi, koska olen melkein koko elämäni seurannut Formula 1-sarjan kilpailuja ja muistan itse tuon kyseisen USA vuoden 2005 Grand Prixin oikein hyvin, enkä voinut olla ihmettelemättä sitä näkyä, kun vain 6 kappaletta autoja ajaa kilpaa F1-radalla. Rupesin ajattelemaan tuossa yksi päivä, että tuosta todella oudosta F1-kisasta voisi kyhätä kiintoisen videon vaihtoehtoisen historian hengessä, ja kun huomasin tuon kyseisen osakilpailun käänteitä tutkittuani, että kierroksella 51 olisi hyvinkin ollut mahdollista nähdä kahden Ferrari-auton kilpailun selvän johtokaksikon yhteen törmäys ja molempien ajajien Schumacher ja Barrichello keskeyttäminen. Lisäksi, kun Ferrarilla on niin paljon enemmän suosioita maailmalla, niin Formula 1 kuin myös sen ulkopuolella, kuin vaikkapa Jordanilla ja Minardilla, koin luontavaksi tehdä tästä Formula 1-videosta Ferrari-keskeisen tekeleen. Saatan tehdä joskus tulevaisuudessa muitakin videoita Formula 1-sarjaan ja muutenkin moottoriurheiluun liittyen, mutta en usko tekeväni sellaista ihan lähiaikoina. Tosin hyvä kannattaa aina odottaa. Sanon tämän kaikille moottoriurheilusta paljon pitäville henkilöille, jotka haluavat nähdä minulta lisää tämän tapaisia videoita.
Alathi, eli siis meitsi, kiittää jälleen kerran ja erittäin paljon uusimman videonimisen tekeleeni katsomisesta. Olen julkaissut tähän mennessä videoita hyvin monista aiheista tällä Alathi-vaihtoehtoista historiakanavallani ja aion jatkaa tätä tällä meitsin monipuolisella linjalla jatkossakin, joten ensi viikolla ja tulevinakin viikkoina on luvassa videoita laajalta alalta hyvin mielenkiintoisista aiheista. Tupetellaan jälleen ensi viikolla. Moikka moi ja vielä kerran moi.